Tilanne raukeaa Valkeasaaressa ja Rajajoella. Tässä osassa sotilaiden äänet kertovat. On edelleen kesäkuun 10. päivän aamupäivä Valkeasaaren ja Rajajoen lohkoilla. Taisteluhaudot ja pesäkkeet ovat sortuneet. Ei vihreätä näkynyt missään, vaikka kesäkuu oli menossa. Kuulemme, kuinka tilanne alkaa raueta. Ja sitten minä lähdin tulemaan siitä, kans kun katson, että nyt ei ole enää yhtään ketään, että kaikki omat on mennyt ja niitä ruskeita puseroita vain siellä vilkkuu. Ja olin vastan yön aikana sitten, niin minullakin oli ainakin 600 konepistoolipaukkua repussa ja vähän kovaa leipää ja mitäpä hänen oli niin kuin koottu sitä varten, että näitä tarvitsee. Ja siitä oli sitten ampunut kumminkin niin, tai tykistö kanssa oli mennyt, se oli aivan suora juoksuhauta, siis ylhäältä yhtä kuin alhaalta. Ja se oli mennyt niin tukkoon, siellä oli vain sellainen kolmio siellä alhaalla. No, minä yritin sen reppuselijäs siitä reiästä läpitte ja jäin lujasti kiinni. Ja meinasin, että en pääse eteen enkä taakse. Mutta sitten kumminkin sain niin paljon, että pääsin vielä takaa. Ja otin repun seljästäni ja lykkäsin sen ensin siitä reiästä ja sitten tuli nyt. Ja tämä sitten parinkymmenen metrin päästä tämä juoksuhauta loppuu sellaiseen purovarteen. Ja no siinähän oli sitten Iryssä heti konepistoli kainalot niin kuin mua varttumaan, että nyt kun tuli. No se näytti vain kämmentä, näin nosti ja sanoi, että Finski toi näin. Ja minä ajattelin, että mitä minä nyt teen. Ja kumminkin, että siinä oli sellaista pusikkoa vähän, niin minä ottaa tapaa, jos tarvita hyppäsi siitä niin kuin sellaiseen syvennykseen. Jotta... Ja tämäpä mies jäi sitten niin katsomaan, että tuleeko sieltä vielä sieltä juoksuhaudasta. Minä tiesin, että minä olin viimeinen tulija. Se jäi siihen kyttäämään vielä ja se olisi mun saanut kyllä ammuttua, mutta ei sillä ollut haluakaan. Ja minä sitä purovarta tulin ehkä noin 30 metriä ja sitten oli kolme venäläistä konepistoolit kainalos siinä ees. No minä, nyt minun on tie poikki ja tämä puro oli jotakin 3-4 metriä leviä ja noin metrin syvää, sen verran kun vähän kuraa painuu, jotta niin sinne meni. Ja siinä oli joku vanha puu poikittain ja minä ajattelin, että nyt minun ei ole muuta neuvoa. No minun piti heti siitä suurimmasta aarteesta niin luopua heitä repusta siinä vaiheessa jo. Sitten mä irtaannun siitä vähin, kun ne laivuot lopetti ja lähärin menemähän sinne tarkoituksella kiertää vähän, koska sinne tuliasemaan päin vielä pelkäsi, että siihen päin ruvetaan uudesta keskittämään. Kierrin vähän vasempahan suuntahan ja siinä mä menin vähän sitten Vihulaasta aivan suorahan päin, kun mä en tiedä, minulla oli jollakin tavalla vähän niin kuin vissiin vähän niin kuin sekaisinsa siitä sen pommituksen vuoksi. Koska ja suunta ei ollut selvä. Ei ollut suunta selvä. Sitten minä sain kovan konetuliaseesta suihkun siellä kaverilta vastahan ja sitten mä vasta ymmärrin, että nyt mä meinkin vähän väärähän suuntaan. No minä taas juoksin, sitten mä juoksin rankasti parisataa metriä ja rupesin kävelemähän. No siitä tuli yksi jalkaväen luutnantti, 4-5 miestä mukana ja en tahtonut tuntia, onko omia vai naapuria. Oli niin, ne oli kaikki pölys ja sellaisia, että en ollenkaan voinut tuntia, oliko ne omia vai vihulaisia. Kysyin sitten, onko omia, niin vastasivat, että oi, että tulla sakkihin vai, ja niin minä sitten pääsin sieltä tilanteesta pois ja tulin niiden kanssa siihen, jonka meidän siinä oli sellainen huoltotie, ja siinä minä sanoin luutnantille, että tuolla olisi meidän joukkue. Muistatteko, kuka tämä luutnantti oli? En muista sitä, eikä tullut kysyneeksi sitä. Jotta se oli sellainen, sellainen synkkä tilanne mun kohdallani siellä. No sitten mä sanoin, että mun pitäisi mennä tuon oikean omahan yksikköhön. Eli tuo omahan joukkueeseen sanoo, älkää menkö enää sinne, jotta kyllä te jäätte sinne, jos te sinne menette, mutta sanoo, eihän nyt kielläkään, jotta voitte mennäkin, jos niin on. No minä otin lähärin omaa joukkuettani kattelemaan, menin noin 200 metriä sinne, sieltä tuli yksi poika sitten mua vastaan, jalkaväen poika vielä, ja mä sanoin, näkyykö meidän joukkuetta siellä vielä, sanoo, ei siellä enää ole ketään, ne on lähtenyt jo.
Että mä menin sitten ampumaan valorakettia, niin kuin merkkivaloja, sellaisen niin kuin tulipeitettä ja sellaista oli sovitut merkit. Ja asettauduin siinä, siinä oli sellainen rikkoutunut konekivääri ja mä siihen, siitä ryhdyin ampumaan, niin siinä mä sain tuota niin sirpaleita kasvoon. Että löi pimiäksi sitten kohta. Ja teillä siinä, menikö teillä tajuntakin siinä? No kyllä mä en uskonut niiden kaverien kanssa sitten, että mä en pitänyt ollenkaan, että mulla tajunta meni, mutta mä oon väitellen ajatellut, että ehkä se oli jonkun aikaa, kun sitten kun mä muistan, kun mä siitä vähän niin kuin selkisin, niin mä huomasin, että kaikilla oli sitten kova kiirus lähteä pois. Että siinä oli, se oli sellainen melko märkä pohjainen maasto, siellä oli lauto ja juoksuaran pohja, niin mä kuulin, että siinä juostiin lujaa, joo. Ja sitten siinä tuli omia miehiä, niitä tulejohtomiehiä, ja tuo kaveri sitten kiirti pään ympäri silettä, ja että tuota, ei se kehtinyt sitä situa, kun toinen jo veti kädestä, että nyt mennään. Että mä en oikein sitä tajunnut, että sitten, siinä heti sitten, että se tilanne nyt on niin äkkiä muuttunut niin kriitilliseksi. Sitten kun niin, ja noustiin penkan päälle siitä sitten ja lähdettiin tappeen, kun pyrittiin samaa tietä, mistä me oli tultu, mutta siellä oikealle, että siellä oli sitten kuitenkin jotakin estettä. Me tultiin takaisin ja lähdettiin niin kuin vasemmalle vähän ja sieltä noustiin penkan päälle ja sitten lähdettiin ryömien menemään aivan. Mä en oikein tahtonut sitä uskoa sitten siinä kohtaa, että tämmöinen näin äkkiä on muuttunut näin heikoksi, mutta siinä oli konekivääri, rupesi sieltä vasemmalta takaa ampumaan, niin se teki jotenkin sitten oman vaikutuksensa siinä miehiä lisäksi ne kauhea määrä lentokoneja, jotka rumputti koko ajan. No teillä oli side kasvojen ympäri ja myöskin silmien yli vai? Joo, siihen pari kolme ensisidettä ja pojat kierti, kun sitä verta juoksi, niin melkoisesti, vaikka ne niin suuria nuolu, mutta niin se tuota... No te ette nähnyt mitään sitten ja pääsittekö siinä hoitoon? Joo, se oli, siinä oli aika vaikea tosiaan se, sieltä lähtö ensin, mutta sitten siinä oli kuitenkin, että siellä päästiin, mentiin tosiaan aluksi aivan ryömiä, ja, mutta sekin vielä todistaa sitä kiirettä, kun mä yhteen kuoppaan sitten syöksyttiin ja sieltä taas kaveri sanoi, että hän sitten sanoo, koska onkaan sitten taas liikkeellä, niin mulla ei saapas. Ja mä nykäisin kädestä, että hei, mulla ei saapas, mutta ei tota keritty sitä ottamaan. No samana päivänä me lähdettiin, kun nämä pataljoonan jalkaväkikomppaniatkin ja muut vetäytymään. Se oli siis 10. päivänä. Kesäkuuta. Kyllä. No silloin kai asemat olivat jo aika lailla pehminneet siellä. Kyllä. Ja mettä hakkautunut ja siinä lähdettiin tuota, sinnehän ne jäi kaikki kalusto meiltä niin kuin muiltakin. Sinnehän ne piti minun mielestä jäädä kaikki tykistä vehkeetkin ja tykit sun aseet sun muut. No entä seurasitteko esikunnan toimia siinä, näettekö komentajaa? No en nyt niin muista varmaan siinä lähön touhussa, kun meidän piti, ei ollut aika ottaa enää ajoneuvojakaan, niitä piti vaan hevosiakin laskettiin irti ja kun ei ollut kaikkia ajomiehetkään paikalla, niitä oli kai lomilla ja muilla, niin muuta kuin hevonen irti ja siinä hänen mukana sitten juoksut ilman kärryjä ja ajomiestä. Entä teidän oma irtaantumisenne sieltä, millä tavalla se tapahtui? No, sitä katsottiin siinä, ja siinä jo purossa ei ollut kunnon siltaa eikä mitään, mutta siitä sitä mentiin, en minä tiedä, miten sitä mentiin, mutta yli mentiin, ja sinne mäkeen vaan livohkaa lähti. Katuiko siinä teidän oman pitäjän poikia
näinä kahtena ensimmäisenä päivänä? No ei siinä, no meiltä läksi kirjuri tuli sekapäiseksi ja se läksi hyökkimään. Siinä vielä oltiin niissä asemissa, se läksi yksinään sieppars kiväri ja läksi hyökkimään vihollista vastaan sinne ja sillä reisulla se on siellä nyt teki. Näettekö, miten hänen matkansa päättyi? No ei varmaa ollut, mutta siinä se alkunahön näin, kun se rupesi syöksymään ja ampui ja syöksyi eteenpäin, eikä sitä pitänyt kiinni mikään. Silloin sitten tehtiin sitä lähtöä siitä ja mä en muista sitä hevosmiestä, mikä se otti sitten koko puolijoukkueen kivärit, siis molemmat konekivärit siihen kärriin ja me lähdettiin sinne. Se läks ajamaan, niin ensimmäisen korsun katolle se ajoi. Meidän korsujasta, kun se läks, niin siinä päämatkaa meni, kun se on semmoista kumpusta maastoa, ja se joutui ajamaan sit kumpuun ylite, niin yhden korsun katolle se ajoi, ja se kaatui se kuorma siihen. Sitten se valjasti sen uudestaan, ja sitten kun siinä oli se kivitie, mikä meni täältä Kivennavalta sinne, Kivennavaltahan se meni sinne, Viipuriin päin. Me jouttiin sen kivitien yli ajamaan sinne oikealle puolelle, sinne niin kuin linjaa kattoon. Ja sinne suoraan suuntauksen, kun ampusin kivitien yhtenä, niin se hevosmies vissiin hätäytyi. Ja se kaatui se kuorma siihen taas siihen kivitien laitaan. Ja sitten ne hävisi ne miehetkin. Mä jäin siihen muutaman metrin pääsin hevosesta, niin mä kattelin, että tuota hevosta on autettava ainakin, että menkö miehet mihin tahoon. Ja mä menin siihen, päästelin tampit auki hevosesta ja sain pystyä sen. Ja sitten siihen ilmestyi kaksi miestä. Ne otti sitten siitä konekiväri siitä kärristä. Ja siihen jäi sitten se toinen konekiväri jäi siihen. Ja se jäi se minun konekiväri sitten siihen kärriin. Ja siitpäin ja näin sitten huonon nimen siellä komppanjassa piikiin, kun se minun kiväri tuli sieltä Valkeasaaresta pois, kun se jäi siihen hevosekärriin. Ja se hevonen läksi sitten meidän ensin turva tänne Suomeen päin. Me ajattelin, että mihin tahoin, ei siihen tullut ajomiestä eikä mitään. Sitten ne oli ottanut sen täällä jossain täällä rajajuolla kiinni. Tuliko se vielä teille sama hevonen takaisin kuitenkin sitten? Tuli, se oli. Sitten meidän yksikössä takaisin se hevonen, kun se sieltä tuli pois. Pitki tietää, muka laukkaisi niin kovasti. Mutta asemiin siis te ette päässeet ollenkaan? Ei asemiin päästy ensikään. Sinne ei enää, kun sieltä kaikki peräytyi ja sanoi, että siellä ei ole ketään mukaan, kun me enää sinnepäin yritettykään sitten. Eikä siinä ollut enää minun ryhmän miehiä, eikä ollut enää kuin tuo Helsingin poikki on suuren. Ja se oli niin kuin lähetti, sitten se oli viimeksi minun, kun Sakissa sekin häipyi sitten. Teillä ei ollut koko ryhmää enää ei. Sitten? Se sai semmoisen pakokauhun vissiin koko porukkaan, että se hajoisi kaikki. No teillä oli koko komppania sitten hajallaan ja teidän ryhmä myöskin. Niin, me en tiedä komppaniasta mitään sen jälkeen, ennen kuin täällä sitten Lintulassa tapasi toista porukat kiinni. No millä tavalla te sitten tätä vetäytymistä suorititte yksiksenne? No, sattuiko siinä mitään? Siinä sattui sitten heti, kun me läksi tulemaan, niin tämä Suoni Antti, se oli ensimmäisessä joukkue. Ei se ollut kuin kolmannen joukkue, lähettikö se oli? Vai toisen joukkue? Me en muista varmaan, kumma se oli. Niin me lähdettiin sen kanssa yössä sieltä niin vetäytymään, kun maantielle ei auttanut tullakaan. Kun se oli niin kuin sen venäläisen hallitus jo se maantie kokonaan. Niin sieltä pitkin mekki ja sitten siellä oli tykistö korsu, niin me mentiin sitten siihen korsuun, että käärittiin oikein sätkät rauhassa ja ruvettiin polttamaan. Niin se Suoni Antti sanoi, että kyllä se sellainen on, että lähetään, että hänen on sen makuun, että pitää lähteä. Me tultiin korsus tulossa ja lähdettiin tulemaan, niin siinä oli vanjeja siinä metässä yhtä kokelasta. Se oli jostain se kokelas eksynyt ja sinne mettään, ne oli ampunnaan jalkaa sitä ja sitten me sitä raattiin siellä.